No niin, ja tervetuloa kaikille. Se on jälleen kerran itse tarinamestari täällä paikalla. Ja tänään me puhutaan tämmöisestä asiasta, mikä liittyy mun lapsuuteen. Ja siihen, kun mulla alettiin toteamaan nämä mun sairaudet, mitä mulla on, jotka on tietenkin lieventynyt iän myötä, eli ADHD, tourette ja sitten se sairaustila, mikä ikinä onkaan. Niin siis mä kerron nyt tässä ihan kaikki teille, missä ne on todettu mulla, miten ne on todettu mulla, ja tota, minkälaisissa olosuhteissa mä olin, kun ne todettiin mulla. Ja mä haluan tässä nää videolla sanoa, että mä en halua vertaa itseäni kehenkään, joka on ollut jossain laitoksessa. Mutta sen mä voin sanoa tässä videolla, että jos joku on joku laitoslapsi, niin se ei ole mitään. Se ei ole mitään verrattuna siihen, missä mä olin silloin, kun mulle todettiin nää. Mä voin sen sanoa jo nyt suoraan, että tota, jos joku sanoo, että jostain ihmisestä on tullut narkomaani tai joku muunlainen vastaava, tieks, että se ei ole yhteiskunnallisesti niin, niin tieks, töissä käyvä, kykenevä johonkin, niin se on ihan täyttä paskapuhetta. Se on ihan täyttä paskapuhetta. Siis silloin, kun mä olin seitsemänvuotias, mä menin ykkösluokalle. Kuusivuotias. Ei ole seitsemä, kun... joo seitsemän, joo. Mä pärjäsin ykkösluokan ihan ok. No, sitten mä olin kakkosluokalla. Eli mä olin kahdeksanvuotias. Niin puolessa välissä mut lähetettiin Mäntuharjusta Mikkeliin, semmoiselle niinku nuorisopsykiatriseen kouluun, jossa ne ei saanut mua kuntoon, ne ei tiennyt mikä mulla on, ne ei osannut hoitaa mua. Ja siitä mut lähetettiin Kuopioon. Ja se Kuopiohan oli sit semmoinen paikka, että mut lähetettiin sit kriisiosastolle. Ja se kriisiosasto meinaa sitä, että se on suljettu nuorisopsykiatrillinen sairaala, johon laitetaan silleen että sä et näe sun vanhempia, kahdeksanvuotias ipana sijoitetaan suoraan näin fiu, sinne. Ja se on psykiatrinen sairaala. Kyllä te tiedätte, mitä se meinaa. En tiedä, tiedättekö te, mutta tota, siellä oli sitten vähän rajummat tietysti säännöt. Että jos sä et noudata niitä sääntöjä, lukittiin huoneeseen ja sä, sä, sä olit sitten siellä huoneessa. Niin kuin monta tuntiinkin putkeen saatot olla, kunnes sä rauhoituit että tota, se on niinku, ei ole niinku mitään niinku tämmöinen laitos on. nyt me puhutaan psykiatrillisesta nuoriso, tai niinku, onko se nuoriso? Ei. Se on niinku lasten psykiatrillinen sairaalakoulu, tiedättekö te? suljettu. Että ei siellä ensinnäkään siellä ei opetettu englantia, sen takia mulla on on vähän mitä on. Mutta kyllä se nyt ihan niin no, ei se kyllä ole hyvä. Mutta siis mä jään kaksi vuotta jälkeen englannista. Mut... Tämä face Tämä mun pitää ostaa uusi. Mutta anyways, pysytään nyt tarinassa. Joo. Se kriisi osastolla mä olin neljä viikkoa. Ja siitä mut sijoitettiin sitten, ne sanoivat, että se on vähän avoimempi. Ja nyt me puhutaan siis vuosista 2007-2009 vai 2008. Kumminkin anyways, kaksi vuotta mä siellä suurin piirtein olin. Ja siitä, kun mä olin ollut sen neljä viikkoa siinä, niin mut sijoitettiin, tiedäksä, siihen viereiseen rakennukseen, jossa oli lasten toi psykiatrillinen sairaalakoulu. Siis tää oli kriisiosasto eka, missä mä olin, mut siitä lähetettiin sinne ö, sairaalakouluun, jossa mulle tehtiin tutkimuksia, koska siihen aikaan kukaan ei vielä osannut, tiedäksä, diagnosoida näitä, mitä mulla on. Mutta sitten, kun te tuutte nyt selittelee, että Tepolla on feikkidiagnoosit ja joku feikkilääkäri on antanut sille nämä diagnoosit, niin tämän tarinan, kun te kuulette, niin te olette silleen, että mitä vittua, ei tämä on mahdollista, että sulle ei ole mitään tuommoisia sairauksia, että sä et näytä siltä. Mutta mulle on todettu nämä mun sairaudet Kuopion yliopistollisessa sairaalassa, ihan siellä mun pää on kuvattu ensinnäkin magneettikuvauksella, että mitä sieltä puuttuu. Siellä on ollut ihan todella ammattimaiset lääkärit tota, Diagno diagnosoimassa, koska ne on erikoistunut siihen alaan ja niitä ei oteta ihan kuule tuommoiseen lasten psykiatrilliseen suljettuun kouluun ilman minkäänlaista koulutusta. Eli nyt kaikki tietämättömät Reddit-ihmiset, jotka te kommentoitte sillä Redditissä, että joo, tälle ei ole todellakaan mitään touretteja, tälle ei ole mitään, tälle tää on viettänyt hyvän lapsuuden yömässä. Vittu menkää itse sit saatana, kun ootte kahdeksanvuotiaita, niin katsotaan, miltä se tuntuu, kun kahdeksanvuotias saatana vanhemmilta pois ja laitetaan ainakin psykiatrilliseen sairaalakouluun, jossa on vittu 30 ihmistä sun lisäksi. Ja sä asut siellä. Sä asut siellä. Se oli välillä viikkoja, josta mä en nähnyt niin neljää viikkoa. Mä en nähnyt mun veljiä, mä en nähnyt mun siskoa, mä en nähnyt mun vanhempia, mun piti olla vaan siellä. Niin miettikää he sitä, miettikää niin kommentoitte, että Joo, no silloin on ollut elämässä niin rankkaa, niin se on vähän kalkanut käyttää huumausaineita. Minkä takia mä en oo? Minkä takia toi ei vaikuttanut muhun silleen, että varmaan sen takia, koska mulla on niin vahva mieli, että mä en tiedä, sä murrut asiasta. Niin, että tota, siitä. Ja siis siellähän käytiin ihan kouluun, siis ei se ollut semmoinen, että tiedäkö, siellä vaan oltaisi maattaisia, maattaisi ja, maattais ja oltaisi huoneessa, että siellä joka aamu sä heräsit, sä menit kouluun siellä, Oikeasti mulla on vaikea muistella tätä asiaa, koska silloin kun mä olin peruskoulussa, mä halusin salata tämän asian täysin kaikilta, mun kavereiltakin jopa, koska te, te tiedätte miten paljon peruskoulu aikana oltaisiin kiusattu, jos joku olisi tiennyt, että, että sä oot ollut jossain hullujen huoneella. Siis se olisi ollut ihan astronomi, se olisi ollut ihan auto. Joku kysyi, että mihin sä menit, mä sanoin, että tuolla noin oli. En mä ikinä kertonut, missä mä oikeasti olin. Mä en ikinä kertonut kellekään, että mä olin jossain psy, niin kuin oikeasti jossain laitoksessa. Tai niin kuin, ei laitoksi, ei ole laitos, kun se on niin kuin mielisairaala. Se on oikein, se on mielisairaala, suljettu mielisairaala, kyllä. Mielisairaala koulu. Et, niin, siellä oli koko aika 247 valvonta ja siellä oli yövahdit, siellä oli aamuvahdit, siellä oli päivä, noi lääkärit ja YMS. Ja siellä annettiin vahdittia aina, että sä syöt sun lääkkeet. Ja sitten jos sulla oli semmoinen päivä, että niinku, sä, öö, öö, sä et, niinku, raivokohtauksen tai jotain, sä et tullut niinku, käytännössä yhteiskuntakelpoinen sinne oleskelutiloihin, niin sut laitettiin sinne huoneeseen. Ja sitten jos sä metelöit siellä liikaa, niin kuin mä monta kertaa tein, että mä hakkasin sitä ovea ja paiskoin siellä tavaroita, niin sinne tuli kolme neljä ihmistä, niin kuin aikuista ihmistä ja maihitti. Tiedätkö, ne piti niin kauan paikallaan, kunnes rauhoittui. Ja sitten jos se rauhoittui, niin tuli pakkopaita. Et semmonen se oli, että ei ole kuule mikään ihan niin laitostapane. Ja tämä on hauska, mitä te aina kommentoitte tuonne reddittiin ja joka puolelle niin tonnehan ei joudu sit noin että sulla pitää oikeasti olla jotain itse tuosia ajatuksia tai jotain, että sä edes pääset tonne. Mutta mä koolin silloin siellä Mikkelissä, sen takia ne ei osannut diagnosoida mua. Aina kun mä sain sen raivokohtauksen, niin mä menin ihan vitu, siis tutkalle. Ja mä olin ihan suuri piirtein psykoosissa. Mä huusin täysin siellä, että vittu mä tapan itteni ja aloin hakkaa mun päätä siihen lattiaan. Et niinku, ihan niinku joku mielisairas, niin sen takia itse tuhoisuuden takia jouduin tänne Kuopion, tota, tota, mikä se nyt onkaan, mielisairaala, lasten mielisairaalaa suljettuu Ja mun mutsi tietää ihan tasan tarkkaan, että mä oon siellä ollut, koska se on muun välillä se, että hakenut pois aina silloin, kun pysty hakemaan. Ja ne on joutunut siellä kuule mun perässä ja yömäs, yömäs. Siis muthan laitettiin sinne. Siis tiesi kun mä olin sekasin. Ja sitten kun mä pääsin sieltä pois, niin mä olin niin Osittain kuntoutunut, että mä pystyn olemaan erityisluokalla peruskoulun loppuun, mutta me ei nyt kiinnitytä peruskouluaikoihin, vaan me kiinnitetään nyt näihin aikoihin, mitä täällä oikeasti sitten tehtiin täällä vitun lasten mielisairaalassa. Tiedätkö, siellä oli välillä semmosi harjoittelijoita töissä, jotka ei sitten kyllä todellakaan kauaa siellä ollut. Mutta siis näitä on oikeasti ikävä muistella. Mä en haluaisi edes muistella näitä asioita. Mä oon yrittänyt unohtaa nämä kaikki, mutta siis muoha hakattiin siellä, tiedättekö miettikää, mitä tuntuu, jos lasta hakataan. Siis annetaan niinku vyöstä, tiedätkö joku harjoittelija. Niin kyllä niinku tekis mieli vittu, jos nykyään näkisi jostain, niin Mutta tota, niin. Ei en nyt enää voi tunnistaa, siitä on 16 vuotta aikaa. 16 vuotta, enemmän varmaan, 17 vuotta aikaa. Mutta Joo. Sitten kun mä kerroin siitä, niin sitä ihmistä enää näkynyt siellä. Ja sille, sille, sanottiin vaan, että tota, se ihminen ö, oli vaihtanut työpaikkaa mukamassa. Tiekö, miten nyt lapselle sen voi selittää. Mutta kyllähän nyt alkaa ihmettelemään ne lääkärit ja ne, että minkä takia sulla on vyöjälki joka paikassa. Siis, niin. Että silleen, että nyt kannattaa oikeasti sitten miettiä, että mitä te siellä Redditissä puhutte. Ja mitä te annatte. Kun mä oon nähnyt siellä todella paljon kommentteja, että te kylvette jossain itse siellä. Että kaikki ihmiset, joilla on joku päihdeongelma, niin niillä on ollut huono lapsuus, ne on ollut jossain hirveässä paikassa, ne on laitos nuoria. Mutta kun mä vannon, että laitos ja mielisairaala koulu on vittu kaksi eri asiaa, niillä ei ole minkäänlaista tekemistä keskenään. Siis se, mitä mä oon joutunut kokemaan, mä en halua verrata itseäni mihinkään. Enkä mä halu, tieksä, kylveä missä Mutta mä haluan vaan kertoa tämän tarinan teille, että te tiedätte sitten, mistä mä oon mun diagnoosit saanut. Ihan alun perin, siis nehän muu, tähän ne koko ajan tutkittu siinä vuosien varrella, on tullut uudet diagnoosit, ne alkuperäiset on tullut täältä Kuopiosta lasten mielisairaalakoulusta, jotka on, josta niinku mut lähetettiin sinne Kuopion yliopistolliseen sairaalaan, että ne kuvas mun pään. Ja sieltähän sitten löytyi laista kuule kivaa. Siellähän ne papereissa lukee, että ei ole kuule ihan mikä peruslääkäri niitä kuule todennut sinne papereihin, mitä vaan on Redditissä niitä kom kommentteja lukenut, että joku amatöörilääkäri on tepole antanut nämä, tota, mitkä nämä nyt onkaan. Ja siis nythän puhutaan niinku semmoisesta ajasta, että mä olin alle 10-vuotias, kun mä olin siellä. Alle 10-vuotiaana mä olin siellä mielisairaalalla. Mutta niin, kyllä se nyt varmaan vaikuttaa aika monen lapsen kuule, niinku kas, niinku, tiedätkö, kasvuun, jos sua hakataan suljetus mielisairaalassa niinku silleen, että kukaan ei näe. Että sä nyt vittu lasta ala hakkaamaan missään. Mutta niin, ei, ei musta ole tullut. Niinku. Kyllä musta on mun mielestä tullut ihan, ihan niinku silloin, kun mä valmistuin, mä menin töihin. Ei ole päihdeongelmaa, alkoholidauti silloin tällöin, niin minkä, minkä takia te sanotte, että jos jollain on huono lapsuus, niin se yleensä johtaa siihen, että silloin joku alkoholiongelma ja päihdeongelma ja se on vähän, vähän tämmöinen ja tämmöinen. Ei se ole siitä kiinni. Jos sulla on vahva mieli ja sä haluat oikeasti tehdä asioita, niin sä silloin teet niitä asioita. Se on ihan sama, minkälainen menneisyys sulla on, niin sä silti pystyt tekemään niitä asioita. Öö, tämä on tässä mun pointti. Ja mä haluan tämän tarinan teille jakaa, että te tiedätte, että minkälainen on ollut Tepon lapsuus. Mullahan oikeasti on ollut muuten ihan hyvä lapsuus, jos näitä kahta vuotta ei lasketa, mitä mä tuolla vietin. Mutta niin, nämä oli niinku vähän semmonen tiedäksä, niinku kasvun paikka lapsellekin. En mä nyt kyllä tiedä, että kasvaako tosta kyllä kukaan lapsi. Toi on vähän sairasta. Tuo on oikeasti vähän vitusairasta. Että oot jossain mielisairaalakoulussa, ja sitten laitetaan pakkopaitaa ja se on hakataan ja se on pidetään maassa ja YMS, Mieti, alle 10-vuotias. 9 suurin piirtein. 9-10. 8-10. Niinku ne vuodet, mä olin siellä. Ja sit kun mä tulin sieltä takaisin, niin koulu kävin, okei, mua pelotti ihan suunnattomasti, kun mä pääsin sieltä pois, kun mä menin peruskouluun, sinne, että kyseleekö mun kaverit, että missä sä oot ollut. Et mitä sä oot tehnyt. Mutta onneksi ne ei niin paljon kyselyä, niillä oli helppo vastaa, että no, tuolla noin. Tuolla noin ol, olin. Mutta tota, mua oikeasti pelotti ihan suunnattomasti, että mä tyrin jotain siellä koulussa, ja mut laitetaan takas sinne kouluun, koska seuraava mielisairaalakoulu olisi ollut vähän pahempi, kun mä oon vanhempi. Mutta olisi laitettu, tiedätkö, sinne, missä on ne ihan vitun pipipäät. Niin mutta en onneksi ikinä joutunut takaisin sinne, Että ihan hyvin sen kannalta meni tämä asia, mutta kaksi vuotta mulla meni kuntoutua ennen kuin mä olin peruskoulu kykynen, koska mä en pysynyt ykkösluokalla penkissä paikallaan, ensinnäkin mä ryömin siellä pöytiä alla ja menin piirtää taululle jotain viivaa ja opettaja kääntyi mua Sitten <tulut> Näytin kieltä vaan ja vängätin naamaa se edessä. Miettikää. Niin, ADHD-lapsi on ollut Teppo. Mutta toivottavasti te nyt opitte tästä tarinasta jotain. Mä oon kertonut nyt, mistä mä oon diagnoosini saanut. Vaikka mun ei tätä tarvitse teille kertoa, mutta mä haluan kertoa, koska mä haluan avautua tästä asiasta. Mutta toivottavasti tota, te, te olette nyt tietoisia tästä asiasta. Mä haluan toivottaa kaikille hyvää viikonloppua, koska nyt on perjantai. Mä en toivo kellekään ihmiselle mitään samanlaista tilannetta, missä mä ollut lapsena. En toivo kellekään mitään, tiedätkö laitos ajalta mitään, tiedätkö sä, paskaa. Mutta pitäisi olla aina, että lapsella on hyvä olla joka paikassa, mutta aina se ei ole, aina se ei ole niin. Mutta sen pitäisi olla niin, että olkoon se sitten mielisairaalakoulu tai mikä vaan, niin kyllä siellä pitäisi olla kuule ihan oikein niin kasvatus, koska ei se lapsi siitä opi, jos sitä hakkaa vittu koko aika. Mut tota, en mä tiedä, kyllä, kyllä mä oon ihan hyvin selvinnyt, mutta hei, kiitos kun katsoitte videon, muistakaa painaa tykkää-snappi, mun hyvä? hyväs stänti? Tässä kannattaa vittu mä näen nää kaveraa, mutta siis mulla on tää penkin, tää käsinoja tässä, nää kyynärpää siihen, pidä mikki edessä. Tää on ihan paska tää mikki. Sit mä en oikeesti suosittele kellekään hyperääksän guardcastia. Tää on surkein mikki, mikä kaupasta vaan löytyy. Älkää ikinä ostako tätä, on, tää on, tota, öö, ei, ei oo video, koska se YouTuben säännöksistä meidän läpi. Niin ei ole vihavideo, tämä on vaan niinku tämmönen ei-mainostusvideo, tietysti. älkää ostako tätä mikkiä. Vaikka se nyt näyttää kivalta ja siinä palaa tämmöinen valo, mutta älkää missään nimessä ostako tätä mikkiä. Siis se mun Blue Snowballi, mikä oli jo entisissä videoissa, niin se oli kymmenen kertaa parempi kuin tämä ja se on sata kertaa halvempi. Mutta joo, ei siinä. Se olisi ensi Moi moi.